Terve! Posti toimitti tänään paketin, jonka sisällä mä tilasin viime viikolla saksalaisesta verkkokaupasta. Tarkoitus olisi nyt avata tämä paketti ja laittaa paketin sisällö käyttöön. Tästä lähtee. Se on tyhjä. Kyseessä on siis Mopekan ultraäänisensori, joka on tarkoitus asentaa kaasupullon pohjaan mittaamaan kaasupullossa sisällä olevan kaasun määrää. Meillä näitä kaasupulloja on käytössä 2 kappaletta, joten mä tilasin näitä myös, näitä laitteita 2 kappaletta. Tuotehan nyt ei ole kummosen oloinen. Sentinpaksu kiekko, joka on tarkoitus asentaa tämä puoli kiinni siihen kaasupulloon. Näitä myydään 2 eri versiota. Toinen versio on magneeteilla varustettu, eli täällä pohjassa pienet magneetit. Ja sen tarkoitus on siis se, että se asetetaan aina magneettien avulla sinne teräspulloon kiinni sen pohjaan. Ja kuten tästä nyt näkyykin, niin meidän näissä sensoreissa ei magneetteja ole. Mä tilasin semmoisen version, joka on tarkoitettu komposiittipulloon tai alumiinipulloon, eli tämmöiseen ei-magneettiseen kaasupulloon. Tämän pakkauksen mukana toimitetaan tällainen kehikko. Tämän tarkoitushan on siis se, että tässä on 2-puolinen teippi, että liimataan sinne ei-magneettisen pullon pohjaan. No mä en nyt tietenkään tee niin, koska kaasupullothan vaihtuu koko ajan. Niitä ei täytetä, vaan ne vaihdetaan aina täysiin. Mä joudun kehittämään tässä nyt sitten jonkunlaisen systeemin sille, että miten tämä saadaan tämä kehikko pysymään siellä kaasupullon pohjassa paikallaan niin, että se on kiinni siinä pullon pohjassa siten, että se mittaus on mahdollinen. Syy, miksi mä tilannut sellaista magneettista laitetta, niin on ihan yksinkertainen. Niitä ei ollut saatavilla Euroopassa. Jenkeistä kai semmoisen olisi voinut saada, mutta se hinta olisi kohonnut niin hirveäksi, että mä ajattelin, että mä kokeilen tällaista. Tämä informaatio, mitä tämä mittaa, se kaasupullon sisältö, niin tuo laite lähettää sen Bluetoothin yli sitten vastaanottavalle laitteelle. Ja vastaanottava laite voi olla vaikka älypuhelin. Älypuhelimesta sitten kaupasta haetaan Mopeka Tank Check-niminen sovellus. Ja nämä anturit kautta sensorit sitten paritetaan siihen sovellukseen. Pitää painaa ja pitää pohjassa tätä sync-näppäintä, jolloin täältä tulee näkyviin tämä anturi. Sen jälkeen se näkyy tässä sovelluksessa. Tehdään ihan ekana tuosta firmispäivitys tolle anturille. Ja näin firmware-päivitys on tehty. Tuolta laitetaan tälle joku toinen nimi, vaikka kaasu ja kuski. Näin. Ollaan Euroopassa. Puhutaan 11-kiloisesta pullosta. Nyt mä en tiedä propaanin ja butaanin suhdetta. Mun täytyy tarkastaa, se täytyy googlettaa. Sitten tässä on sensorin päivitystaajuus, että kuinka usein se päivittää ton tiedon tonne vastaanottavalle laitteelle. Niin mun mielestä puoli minuuttia on aivan riittävä. Sitten siellä on notifikaatiot, siis ilmoitukset ja missä vaiheessa tämä antaa sitten ilmoituksen, niin meillä kun on 2 pulloa käytössä ja vaihtaja, niin laitetaan tuohon 10%, se riittää. Kerran päivässä riittää ilmoitukset. Noin. Siinä vaiheessa, kun tätä asennetaan, tätä sensoria tuonne kaasupullon pohjaan, niin tämä näyttää sitten, että missä asennossa, onko se oikeassa asennossa siihen pulloon nähden.
Tämä ei tämän kummoisempi ollut tähän sovelluksen asennus ja tämän laitteen liittäminen tähän matkapuhelinsovellukseen. Aloitetaan antureiden asennus. Katsotaan kuinka meidän käy. Täältä pullo irti. Tässähän meillä on sellainen tilanne onneksi, että tämähän on käytännössä ihan puhdasta. Pullon pohja. Katsotaan tämmöinen kylmä merkkaus tästä. Joo, tässä tulee semmoinen ongelma, että tää tulee kantamaan tää. Tässä. No, ei anneta sen häiritä. Mulla on tässä Gorilla-teippiä. Idis olisi niin kuin laittaa. Sitä tohon. Ja sen avulla pitää toi paikallaan. Plus, että siitä tulee paino, tuo kaasupullon paino tuohon päälle aika lailla. Niin jos se yhdistelmä mahdollistaisi sen, että noi pysyy mestoilla. Sensoripäätä toi. Suoja pois ja keeliputkilo auki. Noin. Jossain ohjassa luki, että keeliä mieluummin liikaa kuin liian vähän. Livetetään sitä siihen vähän se. Tää laitetaan tänne oikein päin. Tossa on toi keskikohta tosta pullosta, niin painetaan se siihen paikalleen. Ja se liukastelee. Uusinta yritys. Ei meillä ole tässä mahdollisuutta näköjään millään tavalla kohdentaa sitä tämän tarkemmin. Tässä pulloyksilössä toi keskikohta oli merkitty aika hyvin. Niin mä jotenkin oletan, että se myöskin auttaa tässä kohtaa. Nyt laitetaan se tonne vaan paikalle. Niin kuin näkyy, niin se jäi kellumaan siihen. Mutta aika hyvinhän se on siinä mestoilla. Vähän joutuu pyöräyttämään. Toivottavasti ei lähtenyt irti. Ei se lähtenyt. Tässä joutuu nyt sitten tekemään sellaisen jutun reissaamista ajatellen, että tonne joutuu laittaa tai ostaa tuota pulloa varten jonkunnäköisen tai tekemään jonkunnäköisen korkeasian. Se on nyt siinä. Näyttäisi olevan just eikä melkein. Sittenhän sama toiselle puolelle asennus on valmis. Eli meillä on tässä seinässä tällainen Victronin laite, johon voidaan sitten lisätä näitä laitteita. Katsotaan mistä. Olisiko se sitten vaan IO. Bluetooth Sensors. Bluetooth Sensors ja Mopeka. Laitetaan tää päälle. Fuel tank not connected. Status OK level 0. Täältähän tää löytyy. Device connected product name. Annetaan tälle nyt nimi tästä. Ja sitten katsotaan Antex.Pagesista. Nyt se näyttää tuolla, että kusken kaasu on 0%. Näin se on lisätty tänne.